Heippa! Kuinkas moni teistä lapsena katteli tuolta telkkarista Kylli-tätiä? Ja sehän oli se semmonen ihana sympaattinen vanha rouva, joka kertoi kaikkia tarinoita ja samalla maalasi yleensä vesiväreillä. Minusta Kylli-täti oli aivan ihana ja en tiedä, mulla tuli semmonen olo, että tänään minä haluan olla semmonen teikkutäti. Minä kerron teille semmoisen tarinan. Se voi kuulostaa viattomalta, mutta jos te kuuntelette sillä tarkalla korvalla, niin ei se ihan niin viaton olekaan. Siinä on 21 sanamuunnosta, niin olkaahan korvat höröllä. Tarinan nimi on Alli ja 21 sanamuunnosta. Niin. Tämä pieni koira on nimeltään Alli. Katso tuota tuhkaista nassua. Tämä pieni paljas uneksija tykkää piilottaa ruokaa. Anista penaaliin ja sitä rataa. Alli on surullinen. Sen hattu on läsähtänyt pialle. Hatutta tulee vilu. Oli aika rankka viikonloppu. Alli taisi saada vähän liikaa mustunutta kanaa. Viikonloppuisin Alli tykkää heristää kuppia. Alli rakastaa pehmeää jänistä ja haluaa sitä mahdollisimman usein. Mutta nyt Alli haluaa unohtaa kaikki murheet ja huolet ja ongelmat ja hän lähtee kylään ystävänsä Ollin luokse. Matkalla Allia pelottaa. Se säpsähtää aina kun näkee hampin pimeässä. Matkalla Alli näkee myös hulvattomia vuoria ja järvissä kyitä. Alli miettii, miksi nykyään niin harvat kyläilee. Hän soittaa Ollille. Olen tulossa. Sumppi pihisee ja tutulle viskiä. Kun hän pääsee perille, Olli häntä jo odottaa. Vieläkö sinulla on se piinattu rellu? Olli kysyy. Kyllä, mutta nyt tulin kävellen, Alli vastaa. Tulehan tänne entinen sylvi, niin annan sinulle pillistä kuumat, Olli sanoo. Alli nauroi. Nyt alkaa Ollin kurjuus. Olli oli ostanut Allille yllätykseksi uuden hatun. Nyt minulla on hatussa viivoja, hihkui Alli iloisena. Sitten ystävykset nauttivat pikkaset kahvit ja Olli tarjosi vielä uudelleen Allille kuivattua velliä. Tässäpä nämä ystävykset nyt melkein valmiina on, niin piirretään vielä Ollikin päästä loppuun. Semmonen tarina. Mutta joo, täällä Kuopiossa sattaa ihan niinku kaatamalla vettä. En tiedä mikä on tilanne muualla, mutta mä oon aina ajatellut silleesti, että jos täällä ja täällä paistaa aurinko, niin se on ihan paskaa hailee, mitä tuolla ulkona tapahtuu. Niin muiskoja päiväänne ja ootte ihania. Moikkelis!